Nyt on tulossa sit vähän niinku rankempi reissu niin sanotusti. Meillä on tänä viikonloppuun nyt on Jannen kanssa niin Tour de Finlandia on perjantai Raumalla ja lauantai Poris eli kotikonnulla ja sit raumalaisen Mordori. Tässä on vaan semmonen juttu, että mä olen ollut ihan kauhia kippeä koko viikolla. Tässä näin nyt mulla on vähän parempi olo, mut veikakkas tuli Janne nyt sit just kauhia kippeeksi. Ei muuta kuin pistää Janne täyttää kaikkea maailman niinku noit lääkkeitä, litkui, huumeita, niin sit se niinku paranee ja sit siitä tulee niinku hyvä esiintyvä artisti taas. Kato, kun fakta on kuitenkin se, että yrittäjän niin täytyy tehdä hommi, vaikka olisi kaikki tuplaleuat täynnä limaa tai tapit perseessä, niin silti tehdään hommi niinku ihan kauhemminkin vielä. Et ei tässä itkeminen markkinoilla aut, niin lähdetään taas hakemaan nyt sit minun auto, sit haetaan Janne ja sit me lähdetään taas maantiellä. Sit mennään! Onni, sieltä se tulee. Tuossa se pisaroitten takana. Se on ihan sairas ja limanen ja kamala nyt sit, kun silläkin on kauhia flunssa. En saa kuvata, mutta mulla on kipeä. Mäkin on ollut kipeä, Janne. Mä oon tosi kipeä nyt. Onks sulla silti kiva fiilis? On ollut kivempikin. Ai että Janne, katos mihin me ollaankaan tultu. Me ollaan Raumalla. Siellä on raumalainen pyhättö. Vanha kunnon äijä sua areena. En ole taidettu ainuttakaan mestaruus vielä voittaa. 1,63. Oliks se silloin toi? Ei. Niin. Matka meni oikein mukavasti ja oleks se sitä mieltä, että tänään pistää Rauma ihan sekasi? Joo. Okei. Näytä mulle se kuis sekasi. Okei. Kataa! Täältä se löytyy. Löytyisikö se? Moro! Hei! Tervetuloa Raumalle. Hanna Toni. Ja saa ajetaan moro. Täällä muuten ollaan. Joo, on semmoisen pirsken Raumalla, ei kai siinä. Nyt täytyy jotain syödä. Nuo on niin kauhea nälkä, niinku aivan hirviä nälkä. Mitäköhän me syöttäis nyt sit Jannen kanssa? Kyllä meidän Raumalta täytyy syödä niin kuin me Poriin lähdetään. Se on ihan varma. Jaha. No sieltähän se sankari sit niinku tulikin. Siivoja kuumottaa. Täytyy varmaan lähteä. Kuumottava siivoja. Mä en oo siivoja, vaan Dei. Okei, meidän pitää nyt lähteä syömään. Se on elintärkeet. Janne, mennäänkö syömään? Mennään. Nonni. Tää on nyt sit taas tämmöstä. Täällä on nyt raumalainen tullut sit Poriihin. Tää on ihan hirviä. En mä tiedä millain mä olisin. Janne. Janne. Kato Janne kameraan. Satana, paska hajunen syylä perse, paska kukki perse, reikä kukki, sieni perse, napa nöyhtä paska. Janne! Mä yritetään etsiä meidän hotellihuoneita, mut me ei löydät niitä. Aivan niin sairas. Onks tää oikea suunta? Se oli rappuset, mistä ei pääse ylös. Ei rappuset, mikä ei johda mihinkään. Porilaisen on rakentanut sekava hotelli. Se on hullu henki. Kato, tässä on rappu, mutta ei pääse ylös. Tää? Tää on oma hissi. Meillä on tämmönen oma hissi. Padadada, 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 padadada. Me ollaan perillä. Moro! Onpa muuten pitkä matka ulos täältä. Ihan hirveet, kun meidän on laitettu tämmösen jonnekin perähuoneissi. Tän laitetaan kaikki hulluja. Muukin raumalaiset tälläsi. Hullujen huoneissi. Hei, meniks mun huone ohi jo? En tiedä. Moi. Moi. Miksi mä löydän? Tossa. Onnistuisi tosakin aika hienosti. Hei, mulla on tämmönen hieno sininen huone. Täällä on oikein sänky ja
Aika sinistä. Tossakin on, kato, hieno tommonen maalaustaulu, täälläkin taidetta. Tossa on niinku just toi, että punainen ja sininen ja keltainen kohtaa. Katso ja nauti. Rauhoitu. Olet Porissa. Hirviä maalaus. Kyllä ne porilaiset kaikki keksii, mut kyllä mä uskon, että mä viihdyn ihan hyvin tää porilaisessa hotellihuoneessa. Illalla onkin sit kauhia iso meininki varmaan taas tuolla Porikaparetissa, missä ollaan tänään keikalla, niin saa nähdä mimmosta siitä sit tulee. Kaiken muuta saisit, mut on mun vaan sunnuntaisin. Sunnuntaisin, sunnuntaisin. Sunnuntaisin, sunnuntaisin. Sunnuntaisin, sunnuntaisin. Kaiken muuta saisit, mut on mun vaan sunnuntaisin. Jaha. Se olisi taas yksi kiertue viikonloppu ohi. Olo on taas semmonen, miten sen nyt sanois, rapee. Ja niin, oli kyllä helkkari hauska viikonloppu. Hei, ootko Janne valmis? Lähdetäänkö takas Hesaan? Hesaa. Ensi kerralla me ollaan sit Suomen Chicagossa eli Lahdessa. Nähdään silloin siellä sit.